Jotta ei näytä kovin suosituilta nyt tämä tilaisuus. Eipä näytä, joo. Ja näet, Sashakaan ei ole tullut, kun se itse aina halusi, että... Olisiko ei, se on just nyt oikein, kun se, tässä sanotaan, että joka toinen. Niin on. Kuukauden joka toinen ja neljäs. No viime viikolla ei ollut ja kaksi viikkoa sitten piti olla. Että kyllä se mun mielestä... Eikö, kyllä nyt on ihan joo, olet oikeassa. Kyllä, kyllä, olet oikeassa. Kukaan ei vaan ilmestynyt tänne. Tietysti en tiedä, että johtuuko se siitä, että tuohon agendaan ei ilmestynyt yhtään mitään. Niin onko se nykyisin tässä niin, että jos agendaan ei tule mitään, niin sitten tätä ei pidetä. Mikä on vähän niin kuin jännä, koska tämä on ollut niin pienen piirin otsu, että ei tämä mikään signode ole. Aivan. No, mutta jos ei ole, niin ei sitten ole. Ei tämän, joo. Siltä tänne ketään nyt ilmestyisi. No, tuskin puoli tuntia myöhässä, mä luulen, että... Joo. No nyt tämä kaverikin luovutti, tämä Tomas. Näikö sen postin? Mä yritin vähän sillä nyt. Vähän avauduin siitä, että kuinka hyvä ajatus, niin kuin jotenkin kohteliaasti, että kuinka hyvä ajatus tämä Intel CMT-katin käyttö on. Että siitä se usko. Alkoi olla vähän niin kuin... Alkoi olla niin kuin CEOt mukana siinä, niin ajattelin, että nyt on ehkä pakko katkaista tämä ennen kuin joku pat siinä on seuraavaksi. Nyt joku suuri arkkitehti tai kuka tämä kavar nyt siinä oli jo mukana. Go-pohjainen, niin sitä voisi käyttää. Niin, kyllä. Jos se olisi Go-pohjainen, niin sitten ei olisi mitään esteitä. Joo. Mutta mä katsoin niiden reposissa, niin ne ei ole tehnyt perliäkään varten tota oikean. Siis Pythonia varten niillä on niinku varsinaiset bindingsit. Niiden perli bindingsit on tehty tuolla Swigillä. Eiku, mikä helvetti tämä on? Siis tämä interface-generaattori. Joo, S2 olisi VIG. Sehän okay. On vähän semmoinen köyhän miehen, että siitä yleensä ei tule, se ei generoi yleensä semmoista apia, mikä jotenkin luontaisesti istuu siihen kohdekieleen, vaan tulee vähän semmoinen niinku kälyinen. Joo, ei ole kyllä kokemusta. Yleensä sitä ei käytetä siihen, että mun ymmärtääkseni, kun se on vähän, siis sitä tavallaan näkee siitä generoidusta, että tässä on se alla. Joo, kyllä. No. Eikä toi, vaihdata päivitetty sen tai joo. Sitten tuo dokumentaatio on vähän tämmöinen. Että... Joo. Ja sitten tuohon mä en halunnut, kun se kaveri sanoi, että joo, että se RES-CTRL-fässä on niin, niin ei ole stabiili interfeissi. No vaikea uskoa, kun se on niin kuin niin. User Space Visible Kernelin rajapinta, niin, niin. Nykyä tykö, jos sen niin, haluaa niin. Taaksepäin niin. Epäyhteensopivasti muuttaa, niin sitten katsoo, että minkälaista paskaa sataa suoraan niin. Linuxelta niskaan. Ihan oikeasti niin, että, niin. Että se tulee niin kuin ukko Linux ylijumalalta, että nyt vittu poika, olet niin tyhmä kuin et taju, että siitä vaan muuttamaan taaksepäin epäyhteensopivasti. Kyllä. En mäkään viittynyt sanoa, että lykkyä tykö, jos aiotte muuttaa sen noin, niin ei tuu onnistumaan, mutta mä en mäkään halunnut tuohon mennä, koska se olisi mennyt niin kuin väittelyksi, että sitten siihen en mä halunnut lähteä. Se oli omituinen kommentti siltä kaverilta. Joo. Tokihan siihen voi tulla uusia ominaisuuksia, mutta niin. rikkoo tottakaa. Joo. Joo. No. Joo. Tuossa muuten on se, mä sain sieltä Mikhaililta posti, että itse asiassa on niinku siihen kataan liittyen vielä pari buksuuna on löytänyt.
Okei. löytänyt. Mä voin niin kuin pistää PR:t siitä. Joo, niistä ei olekaan kuulunut mitään. No ne oli nyt tästä ilmassa ilmeisesti. Itse asiassa niillä on myös, niin pitää etsä katsoa, että minkälaisia, niillä on jotain fiksejä myös. Et jos ne on jotenkin järkevästi kirjoitettu tällä kertaa, niin voidaan ihan suoraan ottaa niiltä, kun ne on löytänyt. Joo. Joo, no, eikä tässä auta hirveästi roikkuu tässä paatussa, kun ei tästä mitään tapahdu, se on ihan selvä juttu. Joo. Se on vähän niin kuin sääli, että sitä mä en tajua, että mitä me voitaisiin nyt sitten saada mitään feedbackia siltä Michaelilta. Sitä ei oikein saa mitään kautta kiinni. Sitä on pingattu ja... No, ehkä se sitten ilmestyy jossain vaiheessa, sitten kun sillä on asiaa. Joo, mutta ei tästä mitään. Kohta haluaa Q1 webcast. Joo. Ai niin joo, siihen varmaan kannattaakin nyt soittaa, kun saattaa olla jotain mielenkiintoistakin. Niin. Jaossa. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Saatko sä muuten Kristiansen Otto-jutun toistettua Oton bugiin jotenkin? Ei, mä en edes yrittänyt. Joo. Joo. Onko se saanut sen skriptin kalastettua sieltä sen noodilta jotenkin? Mitä se käytti? Kattelin lähinnä niitä jamleja, mitä se missä sitä sleep 15 tosiaan näkyy. Ja koitin tuossa nyt sitten, että minkälainen kontenereiden tuhoaminen sinne oikein voi olla takana, milloin tuommoinen. Se ilmeisesti menee sekaisin noissa resurssilaskuissansa, ainakin sillä yllättävän paljon on välillä. Mutta meneekö se niin sekaisin, että kun se nyt mulla on vähän jäänyt vielä epäselväksi, että onko se niinku transientitila, joka sitten jotenkin korjaantuu, sitten kun toi skripti, niin. se järjetön niinku konteinerien tuhoaminen ja luonti niinku silmukassa niin. Loppuu, niin onko se niin, että se sitten tokenee, vai onko se niin, että... Niin sillä logista kyllä löytyy sitten välillä semmoisia tilanteita, että hei nyt kaikki CPUt on vapaana. Ja... Munkin mielestä. Joo. Ja sitten välillä on näkynyt semmoista, että kun säkin mua ihmetyttää, että olisikohan sitten vielä toi siis se typerä flanelin kaatuminen ja uudelleenkäynnistyminen. Niin. Liittyykö se jotenkin tähän? Koska se on vähän niin kuin Kubernetesin kannalta omituinen, koska siinähän käy niin, että se OM-killeri tappaa sen. Että se ei ole kyllä. Mitenkään niin kuin kauniisti ajettu alas ja ylös. Ja voiko siinä käydä sitten, onko se tavallaan se eventijärjestys tai joku siinä, että ehkä sitä pitäisi katsoa. Mutta mä vähän toivoin, että oltaisiin pystytty toistamaan, kun mä luulin, että tämä liittyy vain jotenkin tuohon, että silmukassa ajetaan ylös ja alas. Niin. Onko se sitten niin, että... Että se ainoa, mitä se tekee, niin sitten se oottelee siellä 15 sekkaa ja sitten se exitoi. Joo, tämmöistä keissiä mä tässä viimeksi ajoin. Sillä lailla, että neljällä ajossa olevalla podilla yhtä aikaa vielä, jossa kaikki podit vei niitä reilusti muistia ja CPUta siihen nähden, mitä tässä virtuaalikoneessa oli tarjolla.
reilusti, mutta sopivan määrän kuitenkin. Että just on... sillä että ne periaatteessa mahtuisi aina kyllä yhteen numanuodin kerran. Joo. Juuri näin. Ja sitten sillä se ei toistunut. Ei toistunut. Ei tule semmoista yhtä kummallista logipätkää, niin kuin otolla on, että ihan niin kuin jäi se konteinerin pystytys jotenkin kesken. Sitten on taas vaikea sanoa, että jatkuuko se sitten jossain myöhemmin sillä logissa vai? Niin, niin. Pitää penkoa vielä lisää. Saakohan, mä kopsaan sen koko login, niin, tai jos mä ajattelen, että pitää, voisi tehdä niin, että ottaa sen koko journalin sen masinasta, ja sitten joo, yrittää lueskella sitten, että mitä siinä on, tai että jos katsoisi, että miltä näyttää yhden tuommoisen OOM-tilanteen niin kuin eventtisekvensi. Joo. Että se luodaan, sitten tulee se OOM, ja mitä sen jälkeen tapahtuu, että on, koska sitten se kerneli tappaa sen, sitten tuon Kubernetesen pitäisi huomata, että niin on käynyt. Joo. Sitten sen pitäisi reagoida jollakin tavalla siihen. Mutta en ole ihan varma, millä tavalla se... Että onko se niin, että se yrittää saman bodin sisällä... Eikö hetkinen, se ei ole... Niin. Tai... Niin uutta konteineria, vai mitä siinä tapahtuu? Kyllä se mun mielestä sen podinkin siinä yritti välillä siivota pois. Mä joo, ainakin että... tässä tapauksessa, mitä mä oon ajellut nyt, missä on, podissa on vain yksi konteineri, se yksi konteineri sitten, kun sillä sliippi loppuu, niin se päättyy siihen, niin siinä tapauksessa toi siivoo myös sen podin. Hei, mutta mitä jos me tehtäisiin nyt semmoinen, että sä muutat yhden niistä konteinereista niin, että se tarkoituksella aiheuttaa itse itselleen OM-tilanteen? Voisin koittaa. Tai edes niin, että sitäkään ei tarvitse tehdä, mutta se tekisi niin, että se tappaisi itsensä. Ampuisi itseään päähän kill-ysillä, mikä on ihan joo, sama käytännössä tuossa tilanteessa. Että periaatteessa sen Kubernetesen kannalta. Jep. Että vaikuttaako se? Sitten mä yritän katsoa, mä voin yrittää että katsoa tästä logista, että näkyykö siinä jotenkin eventien järjestyksen suhteen jotain eriskummallista, mikä voisi aiheuttaa sen, että se olisi jotenkin niin, että me ei hanskata sitä kunnolla. Ja sitten vielä selvittää sen, että onko se transientitilanne vai ei, koska minusta se vaikutti siltä, että se on niin kuin transientti, että se menee ohi, että se koko järjestelmä toipuu siitä jotenkin. Tai ainakin toi kubeletti ja me. Kyllä. Sitä mä en vielä tuosta penkonut. Näetkö sä, että ne jotkut kaketut grantit vois vaikuttaa tuossa jotenkin? Vois, koska mulla on, siis siinä välillä näkyy sellaisia niin kuin jäänteitä siellä kakussa, mitä mä en ymmärrä, että miksi ne on jäänyt sinne. Joo. Ja, mutta toisaalta, kun katsoo niin kuin sitä... Siis siellä näkyy jotain entryjä, mutta sitten kun katsoo sitten tavallaan niin kuin logitusta, kun tulostetaan vaikka niin kuin releasin jälkeen, että mitä kaikkea siellä oikeasti on, niin siinä tulostuksessa sitä ei näy. Ja sen mua niin kuin hämää, että miten se on mahdollista. Että ikään kuin se on tavallaan, että cache olisi niin kuin, siis se geneerinen infra olisi niin kuin sitä mieltä, että se on siellä. Joo. Mutta sitä ei sitten, kun sille ei ole allokoitu sitten poliisi mielessä enää. Eikö hetkinen, mitenkäs se oli? Ei, kyllä se oli siinä poliisi. Mä oon nyt ihan väärässä. Siis se oli myös siinä poliisidatassa mukana, mutta sitten kun katsotaan se puun tulostus, niin siinä ei sitten näy. Ja se minua niin kuin hämää, että miten helkkarissa se nyt on mahdollista. Yksi, mikä tulee mieleen, mikä on omaa kivaa lisänsä tuossa, se, että se Otto välillä restarttaa tuon CRI-resmanagerin sieltä. Ongelma on se, että silloin me tehdään se synkkaus siihen runtimeen. Silloin kysytään runtimeilta, että siis silloin jos me epäillään, että kyseessä ei ole transientitilanne, vaan on joku sellainen tilanne, mikä nimenomaan vaatisi sen, että tehtäisiin tuo synkkaus runtimein kanssa, niin silloin toi on hyvä kokeilla. Mutta ongelma on se, että jos me ollaan sitä mieltä, että
tavallaan niin kuin ajonaikaisesti CRM ei pitäisi mennä pysyvästi sekaisin. Sitten ongelma on se, että aina kun ajetaan se alas ja ylös, niin tavallaan se tekee semmoisen resetin, että todennäköisesti se tosiaankin korjaa sen tilanteen, vaikka se olisi ajonaikainen sekaisin. Se siinä lähinnä. Toisaalta tuosta päästään sillä tavalla, että otetaan backup siitä, että jos mitään ei niin kuin muuteta kuvetasolla, sinne ei ajeta uusia podeja eikä poisteta niitä, niin silloinhan me voidaan toi testata sillä tavalla, että ajetaan toi series manageri alas, otetaan, kopsataan se cache jonnekin muualle. Totta, joo. Sitten ajetaan se ylös, sitten katsotaan, että selviääkö se siitä, ja sitten otetaan se, laitetaan se vanha cache takaisin. Ei, sitä ei voi käynnistää, kun se käynnistää uudestaan, niin sitten ei se auta. Sillä pitäisi sitten olla niin kuin semmoinen kludge-flagi, että älä nyt aja sitä synkkiä alussa, jotta voitaisiin niin kuin tavallaan ladata se täsmällinen tilanne ilman mitään tsekkausta. Vähän niin kuin... Joo, ei se sitten enää vastaa sitä niin. tilannetta. Niin. Mutta tässähän nyt sillä, esimerkiksi nyt tuossa klusterissa, sillä on tosi monta tuommoista... podia, jotka on jäänyt error-tilaan. Eli 4 on completed-tilassa ja 8 silloin error-tilassa. Ja minkään. Tässä oli, okei, tämä on se logi, joo. No jotain tosi ihmeellistä sä yrittänyt tässä tehdä. Mä kyllä otin sieltä sen, tuossa kun oltiin sen kanssa Paltsussa, mä otin silloin snapshotin silloisesta koko journalista, missä oli kaikki mukana, täysin filteröimätön. Se on ihan helvetin iso, missäköhän se on, niin sen voisi kopsata tuolta. Hetkonen, onko se deletoinut? Sitä ei löydy täältä. Eikö on se tuossa olloks? -85 megaa kompressoituna. Mä kopsaan tuon ja sitten jos mä yritän siitä saada jotain selville, niin katsotaan, että löytyykö mitään. Joo. Eihän tässä nyt muuta voida kuin tehdä jotain hypoteeseja ja sitten tsekata, että mikä niistä niin. Myös pitää paikata. Tietäisi edes, että mihin laittaa lisää printtejä tai jotain. Niin, siis ainakin, niin, mutta siis joitakin, yksi voi olla tämä ajoitus, yksi voi olla tuo OOM. Että jos OOM-tilanteessa se eventti, sekvenssi on semmoinen, että jotakin jää välistä ja sitten me ei hanskata sitä kunnolla. Se on niin kuin yksi hypoteesi, mikä me voidaan verifioida mun mielestä. Pelkästään lukeja lukemalla ja katsomalla, että mitä ne feilaavan kontenerin eventit sen failin jälkeen on. Se toinen on se, mikä on epäilyttävä, on tosiaankin se, että jos ottaa tuosta oton koneelta melkein milloin tahansa, kun se on ajanut jotain testejä ja kaikki on pydässä, niin ottaa käsistä, ottaa käsin sieltä ja dumpaa IQlla omalla koneella, että mitä kaikkea siinä on. Niin mun mielestä siellä on semmoisia haamukonteenereita. Joo. Joita ei näy sit normilokituksessa. Ja mä en ymmärrä, mistä se johtuu. Enkä mä tajua sitä, että miten se on mahdollista varsinkin, että ne on ikään kuin poliisin omassa datassa, mutta se ei niitä tulosta siinä puussa. Joo. Tai sitten mä luin logit ne jotenkin ihan silmät ristissä ja väärin. Sekin on mahdollista. Tämä oli perjantaina joskus iltapäivällä. Se voi olla, että en ollut terävimmilläni. Joo. No mutta mennään noille ja sitten katsotaan, että joo. Jos jotakin selviäisi. Yritän sitä kilmiysi itselle siellä podissa, mutta ei se sekään ihan pahasti se ei ole sama. Rikkovan. Okei.
Siis tavallaan ne on ihan hyviä uutisia meille, mutta ja sitten sekin pitää muistaa, että siis mehän ajetaan tosi vanhaa, siis tässä on ainakin varmaan 200 petsiä niin kuin sen oton, totta. Tai siis no, aika monta, siis sillähän on nyt se 0041, kyllä. Joka on tota, mitähän se, katsotaan se. No 0-4-0 verrattuna on 384. Ja sitten 0-4-1 oli varmaan jotain 90 petsiä verrattuna siihen nollaan. Joo. Eli kyllä siinä on ihan hirveästi. Joo, niin. Muuttunut. Mutta olisi kuitenkin hyvä ymmärtää. Niin, kun niin kun se saattaa olla kuitenkin jotain, mikä niin on vielä jossain meillä. Niin, eli sitä ei uskalla, sitä mä en uskalla nyt tehdä, että mennään, että heittään siihen uusia, jos ongelma katoaa, niin sitten ollaan niin kuin ei. Unohtaa koko juttu. Joo. Joo. Sitten se triggeröityy silloin, kun Alibaba on ajamassa sitä production-verkossa. Aivan satavarmasti. Joku meiltä on vielä aika. Joo. Joo. Et nyt pitäisi niinku ymmärtää, että miksi noin käy tuossa oton masiinassa, niin sitten voidaan miettiä, että onko se poistunut jo vai ei. Joo. Mä katson sen, että jossain, onko se OM-sekvenssin jälkeinen, tai OM:n jälkeinen sekvenssi jotenkin eriskummallinen. Mä voin yrittää, että se kato sen, että se voidaan eliminoida sitten. Jatkan huomenna sitten näitä kokeita itse tuossa. Joo. Okei, palataan astialle huomenna. Jep. Jeps. Moi. Moro. Moi.